En ole ihan liikaa vielä perehtynyt, mutta mitä vähän muistan kattoneeni, niin aika nuori ja varmasti nopea joukkue. Et hyvä taisto tulossa ihan varmaan. Oma peli, että lähdetään. Ollaan sitä nyt kerätty tässä hyvin hioa, palataan hyvin. Hyvää viisikkopeliä ja sitten erikoistilanteet, niin hoidetaan hyvin molempiin suuntiin. No, just se, että jos sitä vähän mietin siinä loppukaudesta, jos tulee kutsua ja pysyy vaan terveenä, niin totta kai lähden. Että kyllä tämä on itselle kunnia-asia ja viime kisoista niin hyvät muistot, että oli helppo sanoa kyllä, kun pyydettiin mukaan. No, toivottavasti erittäin vahva. Yritetään parantaa siitä, mihin jäätiin viime kisoista niin kuin henkilökohtaisella tasolla ja sitten samalla niin kuin saada hyvää jatkumoa tälle kaudelle tuot KHL. Ihan luottavaisin mielin kyllä. No, olen ollut näyttänyt kyllä hyvältä ja ollut hyvä tekemisen meininki ollut reeneissä ja mun mielestä siellä on näkynyt niitä juttuja, missä me halutaan olla hyviä ja myös erikoistilanteet ollaan löydetty hyvää kemiaa sieltä pelaajien kesken. Hyvä fiilis on kyllä jäänyt noista reeneistä. No joo, oli kova taso. Ehkä se peli on vähän erilaista, että se aina vähän muuttaa. Se oli aika simppeli se hoki siellä ja kaukalo oli vähän pienempi, mitä me nyt tullaan näkemään täällä Riiassa. Et se tietysti vaikuttaa, että täällä ehkä pelataan vähän enemmän se kiekonkaan, niin se tietysti vähän muuttaa. Mutta olettaisin, että jos siihen samaan niinku tasoon pääsee itse ja siihen luistelu- ja kamppailupelaamiseen, niin pitäis kyllä siltä kantilta kyllä riittää. No ei, että totta kai siinä voiton jälkeen niin ei siinä nyt heti ruveta miettimään seuraavaa steppiä, että kyllä siinä otetaan ilo irti siitä mestaruudesta. Mutta sitten pari kolmen päivän jälkeen, kun lennettiin Pokan kanssa Suomeen, niin saatiin viikko olla rauhassa, niin kyllä siinä rupesi pikkuhiljaa vähän jopa odottaa, että pääsee taas maajoukkueen mukaan ja pelaa näitä pelejä. Että oli, itselle oli kyllä helppo muunnos. Ja varsinkin just se, että pysyi terveenä, niin se oli kiva tulla taas tänne.